se on Minemies täällä ja nyt pelataan Minecraftia. Ja aloitetaan ihan puhtaalta pöydältä. Elikkä aloitetaan uusi maailma nimeltä Minemies. Otetaan sillä lailla, että siis minä olen uusi opettaja ja meitä on 3, jotka saattaa tehdä videoita, että saattaa olla vähän erilaista ääntä, mutta se ei hirveästi ainakaan toivottavasti haittaisi, koska se nyt menee sillä lailla. Ja sitten pelitila on luova, eli nyt rakennamme tavallisia juttuja tai jotain hienoa. Ja sitten rauhallinen ja luodaan uusi maailma. Eli nyt aloitetaan puhtaalta pöydältä ja nyt aletaan rakentaa. Tämä on vähän inhottavan hidasta. Meillä tässä kiirettä on. Tästä nyt tulee jonkun mitään. Ja mullahan on täällä siis nyt jokainen Milja, Aapo ja Minemies täällä pelaamassa. Ja otetaanko sillä lailla, että etsitään nyt vaikka ekana. Otetaan vaikka kylää. Etsitään semmonen paikka. En kyllä ole yhtään varma, missä minä olen. Mennään nyt vaikka suoraan. Tuonne. No tuonne. Ja kun minä olen vähän uusi, niin minä en oikein osaa tehdä vielä videoita. Niin. Ja alkeelliset koneet, eli PlayStation ja sinne päin. Niin. Toivotaan nyt, että tällä saa hyvin kuvattua. Saattaa olla vähän särisevä tuo kuva, huono kamera. Pitäisi hommata parempi. Pitää vähän katsoa, että laittaa ääntä vaikka pikkusen. Odottakaapa hetki. Joo. Noniin. Ja nyt etsitään paikka, minne rakennettaisiin nyt vaikka ensisijainen yöpymispaikka. Ja niin täällä saattaa kuulua kommentteja, kun nämä minun kivat kaverit on täällä häiritsemässä minua ja ohjeistamassa minua taas täällä. Niin etsitään nyt vaikka joku. Rakennetaan se vaikka tuonne. Mennään vähän nopeampaa, kun mä oon niin hidas. Noniin. Tähän voitais nyt rakentaa alkeellinen blokki. Tää taitaa olla pikkasen liian kovaa. Noin. Ai onko se pitänyt tehdä liikaa? Nyt en enää päästä tänne. Mennään pilalle koko video. Niin. Tässä ensimmäisessä jaksossahan me rakennetaan talo. Ja sitten seuraavien jaksojen myötä jatketaan rakennusta ja ehkä jopa nettipelejäkin onlinea ja sinne päin. Ja
blogi, missä tulee toisenlaisia videoita, ei ehkä Minecraftia, koska pelejä löytyisi 100 ja miljoona erilaista. Ja nyt on todellakin liian kovalla. Taas joku kiinalainen keksinyt nämä pelit, että näissä tulee äänet niin hirveän nopeasti kovaksi. Ja nyt teitä ei kuulu yhtään ääntä, mutta ei nyt anneta se häiritä. Meillä on täällä avustajat, jotka saattaa pikkusen auttaa. No niin, mistä me rakennetaan sen? Rakennetaanko vaikka hiekkakivestä? No niin, olepa nyt hiljaa. Rakennetaan se hiekkakivestä. Tuo minun vieressä oleva pikku tyttö. Se on pikkuinen alkeellinen koeversio, joka ei ymmärrä tästä pelistä mitään. Haluaisin vaan väkisin tulla pelaamaan tätä. Ja toivottavasti ei lähiaikoina kuulla hänen ääntään tässä pelissä. Niin. Rakennetaan tähän tämmönen pikkunen 4. Vaikka, mikäs se nyt oli? Niin ja saattaa kuulua muidenkin tubettajien ääniä. Esimerkiksi jossain jaksossa saattaa tulla teräjäaskelia, mutta ei tällä kanavalla ainakaan lähiaikana tulossa, koska olen kuullut, että se ei oikein tykkää Minecraftista. Mutta jotain muuta voisi kyllä tulla. Etitäänpä täältä nyt ovi ja laitetaan tuohon nyt vaikka tammipuulet. Ja näin. Sitten jatketaan rakentamista. Rakennetaan tästä nyt pikkunen möykki. Ja tää saattaa pikkusen ehkä häiritä, että tää ei ole hirveän kiinnostava tää jakso, koska tässä ei oikein tule vielä tehtyä mitään. Mutta kyllä tää tästä etenee. Seuraavassa jaksossa saattaa tulla jo autotallia ja jotain sinne päin. Vaikka autoahan tästä ei ihan heti löydy lähiaikana. Tästä se pitäisi rakentaa. Mutta en mä semmoista jaksa. Se on ärsyttävää. Ja tää nyt on tämmönen alkeellinen versio jostain talosta. Joo. Aurinko on vielä taivaalla. Ainakin hetkeen. Toivottavasti vielä vähän kauemminkin. Ja voitaisiin laittaa vaikka katto tähän. Laitetaan vähän tunnelmaa, niin laitetaan soihdut sitten tänne. Ja no voi nyt. Voi nyt kun tämmöisessä ei oikein vielä onnistu, että on pelannut kuitenkin jo aika kauan, mutta vieläkin tulee näitä mukia se aika paljon, että ne ei ole oikein kivoja, kun harvapa niistä tykkäisi. Kuunnelkaa nyt vaikka hetken aikaa tätä musiikkia, että mä saan laitettua tän katon kondikseen. Niin. Kohta nähdään. No niin, ja nyt on saatu katto kokoon, katto pään päälle ja alkaa tulla jo vähän pimeääkin, niin miten jos laitettaisiin ikkunat? Tää on nyt tämmönen, laitetaan tähän ikkunat. Oho. Ei tuohon, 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 tuohon ja tuonne. Tuonne. Ja näin. Sitten alkaa kohta tulla raja täyteen, että kohta alkaa tulla seuraavaa jaksoa. Niin siinä sitten nähdään seuraavan kerran, mutta rakennetaan nyt tämä ensiksi valmiiksi. Sitten otetaan täältä lasia. Missäköhän se nyt oli? Olikohan se täällä? Joo, täällä laitetaan lasilevyä. Ei laiteta niitä isoja palikoita. Ne ovat hätäkäästyttäviä. Ja
sitten niin ei oikein puhepäivä, kun nyt ensimmäinen jakso ja ei nyt sanota, että ujoistuttais, mutta niin pikkusen jännitystä ilmassa, niin laitetaan vielä soidut ja sitten sanotaan bye bye. Laitetaan näin. Joo, olepa nyt hiljaa siellä. Niin, kun tuo kommentaattori vai kuka nyt onkaan sisko, sanotaanko näin, niin ei osaa vaan olla hiljaa. Noniin, se olisi tässä. Se oli Minä ja mies ja se olisi moro. Moro.